Tervetuloa Indres pariin. Indres aloitti biohitin seurannan ja sen pohjalta julkaistiin tuore laaja raportti. Ja jutellaankin tällä videolla analyytikko Antti Siltasen kanssa biohitistä sijoituskohteen. Moikka Antti. Morjesta. Biohit on vuonna 1988 perustettu terveysteknologiayhtiö, joka keskittyy diagnostisten ja terveyttä edistävien tuotteiden kehittämiseen kansainvälisille markkinoille. Kertoisit kuulijoille näin rautalangasta vääntäen, että mitä biohit oikein tekee? No joo, Biohitti oikeastaan voi, voi ajatella niin kuin kahden, kahden, alueen kautta, eli diagnostiikkatestien diagnostiikka, testien kehitys ja myynti on heidän niin kuin keskeinen alue, ja siellä on keskittynyt erityisesti maha- ja suolikanavaa, eli heillä on noin, noin kymmenkunta diagnostista testiä, sieltä löytyy esimerkiksi tällaisia keliakia, testiä, laktoosi erilaisia tällaisia, tällaisia maha- ja suolikanavaan liittyviä tiettyviä testejä. Tällainen kärkituote siellä, siellä, puolella on nimeltään gastropanel. Ja se gastropanel sisältää neljä tällaista yksittäistä testiä, joita sitten yhdessä tulkitsemalla näitä, näitä niin testin tuloksia, niin saadaan sitten tietoa mahan terveydestä vähän eri tavalla, ja, ja, se mahdollistaa sitten jatkotutkimuksiin ohjaamisen. Eli tämä diagnoositestit on oikeastaan se yksi, yksi ydinasia. Sitten on nämä terveyttä edistävät tuotteet, niin siellä on tällainen asetium tuoteperhe, johon kuuluu, kuuluu kaksi tuotetta. Tämä asetium on, on l nimistä aminohappoa, joka sitoo, sitoo asetaldehydiä. Ja asetaldehydi taas on tämmöinen syöpää, syövälle altistava molekyyli, myrkyllinen aine. Ja tämän asetaldehydin niin toiminnan, toiminnan, estäminen ja sen, sen, sitominen ja vaikutusten estäminen on, on olisi niin terveydelle hyödyllistä niin täällä asetiumtuotteessa biohitillä on asetiumkapseli, joka vaikuttaa sitten, sitten mahassa, sitoo asetaldehydiä siellä. Esimerkiksi sieltä syntyy, syntyy niin tälle sairaustiloissa tai alkoholin, alkoholin, mukana tai ruoan mukana. Ja sitten on asetium imeskelytabletti, jota sitten käytetään niin kuin tupakoinnista vierotukseen. Eli se vähentää niin kuin tupakoinnin aiheuttavaa mielihyvää ja sitten myös sitoo sitä asetaldehydiä suussa, joka sitten vähentää niitä, niitä, haitallisia ja syövälle altistamia vaikutuksia. Eli näistä kahdesta tuoteperheestä oikeastaan, oikeastaan terveysteknologiayhtiö, joka sitten fokusoituu sinne mahan ja suolen alueelle. yhtiön fokusoituminen on pitkälti Euroopassa ja Aasiassa, niin millainen tämä markkina on ja miten biohit on asemoitunut tässä kansainvälisessä markkinassa? No se maantieteellinen fokus siellä on, Kiina on erityisen tärkeä, eli, eli biohit Muutamia tai kymmenkunta vuotta sitten perustetaan se yhteisyrityksen Kiinaan. Siinä ta on tapahtunut jotain omistusjärjestelyä, joka nyt sitten tällä hetkellä tilanne on, että tämä entinen yhteisyritys on Bioitin suurin omistaja. Hän omistaa reilu 30 prosenttia, prosenttia osakkeista ja, ja hoitaa tätä Bioitin tuotteiden jakelua siellä ja se on, se on niin suurin markkina potentiaaliltaan tietysti, tietysti, valtava ja toisaalta ehkä jonkunlainen riskikeskittymä myös sitten pienelle yhtiölle, kun se tulee niin paljon, paljon tätä liikevaihtoa, mutta, mutta, se on niin kuin tärkein, tärkein markkina. on tytäryhtiöt äh, Isossa Britanniassa ja Italiassa, niin nämä on tällaisia, tällaisia niin kuin tärkeitä markkinoita Euroopassa. Mutta niin kuin isossa mittakaavassa niin, niin biohitillä on jakelijoita karkeasti sanottuna sadassa eri maassa. Eli, eli jakelu on hyvin, hyvin, laajalti, mutta että nämä on, nämä, on, niitä ehkä tärkeimpiä markkinoita. Jos mietitään sitten tuota kilpailukenttää, niin yhtiöllä on kohtalaisen pienet resurssit ja alalla on aika paljon isojakin toimijoita, niin onko biohitilla jotain kilpailuetuja, millä voi erottua sitten näistä isommista pelureista? No joo, tämä gastro, on tavallaan tämä kärkituote on semmoinen omalla tavallaan uniikki kokonaisuus siinä mielessä, että, että ne neljä testiä, jota se sisältää, niin niitä yksittäisiä testejä on kyllä saatavilla muualtakin ja, ja meidän, meidän tietojen mukaan myös kilpailukyse hintaa, mutta tämä, tämä testin kokonaisuus ja se, että niitä tuloksia niin kuin tulkitaan yhdessä, että siellä on esimerkiksi ä, tiettyjen, tiettyjen tällaisten ä, merkkiaineiden suhdelukuja ja sitten se, se niin kuin tuloksen tulkinta, niin se, se paketti tavallaan on tämmöinen uniikki, mikä, mikä sitten niin kuin, tämä gastropanel tosiaan toimii tällaisena, tällaisena, seulontatyökaluna, että sillä ei välttämättä saa ihan täsmällistä vastausta siihen, että, että onko, onko tota, äh, esimerkiksi mahalaukun surkastumaa, mutta se voi niin kuin, antaa, antaa tällaisena kevyenä testenä viitteenä, että tällainen mahdollisesti on, ja sitten voidaan, voidaan niin ohjata, ohjata jatkotutkimuksiin. Eli tällaisena niin kuin, seurantatyökalupakettina gastropanel on, on niin kuin, oman, omanlaisensa ja, ja tällainen erottautumistekijä. Kastrop on ollut aika pitkään markkinoilla, eli, eli tietynlaista brändiarvoa nähdään, että sillä on, mikä, mikä auttaa, auttaa sitten tässä tämän testin myynnissä ja myös näiden uusien, uusien tuoteversioiden kanssa, jota, jota ä, yhtiöltä on, on, tullut. Sitten on tietenkin tämä, tämä mahasuolikanavaan keskittyminen on semmoinen, semmoinen niin kuin, mikä nähdään, että, että on bioiti vahvuus ja mihin, mihin, meidän mielestä varmaan se, se keskittyminen hyvin pitkälle menee myös, myös tulevaisuudessa, että isommista toimijoista niin, niin aika vähän on sellaisia pelaajia, joilla jolla, jolla sit on niin laajaa tuotekattausta sinne maasuolikanavaa, että tämä on, on, hyvin monilla toimijoilla, mutta sit laajempi, laajempi, paketti, niin sellaisia toimijoita ei, ei monta ole. Mm, Biohitin tuoteportfolio alkaa olla kohtalaisen iäkäs, niin kuinka tärkeää on, että biohit kehittää uusia tuotteita ja onnistuu näiden uusien tuotteiden kehittämisessä? No joo, se on tosiaan niin kuin sanotaan, tämän, tämän tota, vuosisadan ensimmäisellä vuosikymmenellä tuli, tuli, useampia tuotteita ja gastro, gastropanel on lanseerattu silloin. Ja sitten nämä uudet, uudet sormenpäätestiversio esimerkiksi, ne on tullut tällä nyt ihan viime, viime vuosina. Ja sitten, sitten, osa tuotteista on tullut niin kuin viime vuosikymmenellä, ja kyllä me nähdään, että, että, lyhyellä tähtäimellä tämä nykyinen tuoteportfolio kantaa, kantaa oikein hyvin ja siitä on niin varmasti tehoja otettavissa ja irti ja, ja myyntiä, myyntiä tehostettavissa ja niin Mutta totta kai ne tuotteet, tuotteet niin vanhenee pikkuhiljaa ja, ja niiden, niillä on oma, oma niin elinkaarensa. Ja kyllä pienelle yhtiölle on, on sitten keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä ihan, ihan, keskeistä, että, että tuotekehitys onnistuu kehittämään myyviä hyviä laadukkaita tuotteita ja sitten myynti, myynti onnistuu sitten niiden, niiden, kasvattamisessa. yhtiö aikoo julkaista uuden strategian tässä tämän vuoden syksyllä, mutta jos keskitytään vielä toistaiseksi tähän nykyiseen strategiaan, niin mitkä on tämän nykyisen strategian kulmakivet noin lyhykäisyydessään? No sanotaan, että siellä on, siellä on hyvin semmoista niin kuin Yhtiön painotta on hyvin konkreettista tekemistä, tavallaan näiden nykyisten, nykyisten prosessien parantamista, eli sitä jakelun, jakelun parantamista, myynnin tehostamista. Tällaisia siellä ei ole niin kuin, tavallaan isoa, isoa maalailua tällä hetkellä sen strategiassa, vaan yhtiö vaikuttaa niin kuin, hyvin tiukasti keskittyvän sellaiseen, niin perustekemisen parantamiseen ja pohjan, pohjan rakentamiseen. Ja se nykyinen strategia on ainoastaan tälle vuodelle, eli siinä tavallaan näkyvyyttä siinä mielessä on kauheasti, mutta vaikuttaa meidän mielestä siltä, että yhtiö, yhtiö pyrkii niin kuin laittamaan perusteita viilaamaan, viilaamaan hyvää kuntoa. Ja tosiaan, tosiaan niin kuin sanoit, niin, niin tota, syksyllä on tulossa uusi, uusi strategia, ja siitä nyt ei tietysti tiedossa, tiedossa niin kuin kauheasti vielä ole, mutta että johto on esimerkiksi tällaisten niin kuin julkaistujen kirjoitusten kautta pikkusen sivunnut sitä, sitä niin kuin mikä Voisi ehkä olla se, se tuleva strategia ja, ja, ja kyllä me niin odotetaan, että siihen vähän pidemmän tähtäimen, tähtäimen tavoitteisiin tulee vähän, vähän valoa lisää ja semmoista ehkä kunnian, kunnianhimoa myös siihen, että mikä, mikä se niin bio, BioHITin pitkän tähtäimen tulevaisuus on. Ää, tuolla niin kuin taloudellisen ohjeistuksen puolesta, niin tälle vuodelle BioHIT on ohjeistanut, että he ylittäisi viime vuoden liikevoittotason, mikä viime vuonna liikevoitto oli, oli 1,1 miljoonaa ja, ja liikevoittoprosentti oli siellä, siellä pikkasen oli 10 muistaakseni. Ähm, eli, eli yhtiö onnistunut, onnistunut, ihan hyvin tuloksen tekemisessä ja, ja sanotaan, että jos se jos tähän ohjeistukseen pääsee, niin, niin tota, se niin lisää, lisää, luottamusta ja tästä hyvää, hyvää, kehitystä, mutta et sen kummempaa ohjeistusta tällä hetkellä ei ole ainoastaan sitä vuoden tulosta. Yhtiöhän teki aika pitkää tappiota, mutta nyt sitten viime vuonna onnistui viime käynnistää tuloksen taas voitolliseksi. Niin millaiset edellytykset yhtiöllä on tehdä kannattavaa kasvua tulevaisuudessa? No kyllä, me ollaan aika, aika luottavaisia tietysti, tietysti sillä pienellä varauksella, että pienen yhtiön näkyvyys ei ole niin hirvittävän hyvä. Siinä on ehkä hyvä huomata, että katsotaan, että viime, viime vuosien tappiollisuutta tai mikä on oikeastaan jatkunut aika pitkään, mutta mutta kyllä tässä niin kuin viime vuosien tappiollisessa siis liikevoitossa niin oma, oma roolinsa on isoilla poistoilla, mitkä on liittynyt, liittynyt tällaisiin aiempiin niin Kiinan, Kiinan yhteisyritykseen ja siihen liittyviin patentteihin. Eli poistunut tosi suuria, mitkä on, mitkä on vienyt niin kuin liikevoihdon tappiolliseksi, mutta kassavirrat on, on, ollut sitten investointien jälkeen siinä nollan, nollan tietämillä, eli, eli niin kuin, Yhtiöllä on mennyt ehkä taloudellisesti pikkasen paremmin kuin mitä on, mikä on niin kuin liikevoiton puolesta, puolesta näyttänyt. Ää, nyt tässä tuloskäänteessä aika, aika isossa roolissa oli tämmöinen Kiinan uusi jakelusopimus, mistä, mistä tuli, tuli tota, huomattavasti liikevaihtoa ja, ja, se on tästä lisässä perusteesta osin, eli, eli, hyvin kannattavaa. Ja meidän, meidän arvion mukaan se tulee, tulee jatkumaan, mikä osaltaan niin kuin tukee, Tukee niin kuin tätä tuloskäänteen pysyvyyttä ja, ja, ja toisaalta on sitten tämä niin kuin operatiivinen parantaminen, mitä, mitä yhtiö vaikuttaa aktiivisesti tekevän ja pitävän kulut, kulut niin kuin tosi tarkasti kontrollissa. Ja näin. Ja sitten se, että kuinka, kuinka paljon sitä muualla maailmassa yhtiö saa, saa kasvua aikaa, niin siihen, siihen niin kuin liittyy, liittyy epävarmuutta. Mutta, mutta kyllä tämä niin kuin alustavan lupaavalta näyttää tämä, tämä tuloskäänne ja ollaan tässä vaiheessa luottavaisia, että se, se kantaa. Jos mietitään sitten vielä seuraavaksi loppuvuoden ja tulevien vuosien näkymiä, niin tota, millaiset tota, näkyvät biohitillä nyt sitten on? No joo, tuossa tulikin, tulikin, mainittua vähän siitä niin Kiinan, Kiinan jakelusopimuksesta, mikä on isossa roolissa ja tässä, tässä että mikä, mikä tämä, niin liiketoiminnan momentum tai tämmöinen positiivinen momentum vaikuttaa, vaikuttaa tällä hetkellä olevan. Tämä toimiala on kohtalaisen defensiivistä meidän mielestä, eli, eli kun asiakkaat kerran, kerran, tottuu käyttämään tiettyä diagnostitestiä, niin sitä helposti käytetään, kun se on tuttu ja siihen luotetaan, niin sitä helposti, helposti niin sen käyttöä jatketaan. Eli siinä mielessä niin kuin lyhyellä tähtäimellä niin, niin, äh, pidetään niin näkyvyyttä siinä mielessä hyvänä, että, että nähdään, nähdään kasvua ja pidetään sitä defensiivisenä sitten vähän pidemmällä aikavälillä, niin, niin tota, just tämä Kiinan markkinoiden kehitys, niin sitä on vähän vaikea, vaikea arvioida, että miten, miten, se tulee vetämään, se on tosi isossa roolissa. Ja sitten, sitten tulee tämä tuotekehityspuoli, mistä, mistä niin että pitkällä aikavälillä niin sitten yhtiön täytyy, täytyy pystyä niin uudistamaan sitä tuoteportfoliota ja onnistua, onnistua niin kuin uusien, uusien, tuotteiden kehittämisessä. Semmoinen tärkeä ajuri tässä on, tässä on tosiaan niin kuin lyhyesti tuli mainittua nämä niin gastropaneelin uudet tuoteversiot, eli sieltä on nyt tullut, tullut esimerkiksi tällä sormenpääverestä tehtävä pikatesti, mikä sitten, sitten niin pysty, se pystyy tekemään pienissä yksiköissä ja ketterästi, ketterästi ja analysoimaan niin kuin siellä paikan päällä, eli sitä ei tarvitse toimittaa keskuslaboratorioon ja odottaa tuloksia ja näin. Näin, niin tota, sitä, sitä odotetaan kasvuveturiksi ja, ja, katsotaan, katsotaan, miten se lähtee vetämään. Hmm. Jäädään seuraamaan, miten yhtiön tuloskeinen etenee tulevina vuosina. Öö, sitten loppuun puhua vielä osakkeen arvostuksesta. Niin Indres aloitti osakkeen seuran lisäsuosituksella. Niin miltä tuo arvostus näyttää sun mielestä? Öö, varovaisen houkuttelevalta näin, näin niin lyhyesti, lyhyesti, sanottuna. Eli, eli tota, nyt ihan katsotaan tämän vuoden, tämän vuoden ennusteita, niin EV, EBIT kerroin on 17 mikä ei tietysti absoluuttisesti ole, ole hirveän, hirveän alhainen, mutta meidän lähivuosien ennusteella se kyllä tippuu, tippuu, nopeasti ja olisi, olisi sitten pari vuoden päästä jo alle kymmenen. Eli, eli, jos niin tulos, tuloskäänne etenee, niin siltä, siltä pohjalta tarkasteltuna niin, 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 niin tota, osake on ihan varovan, varovan houkuttelevasti hinnoiteltu. Liikevaihto EV Sales-kerroin on alle kahden, mikä, mikä on niin kuin yhtiön omaa historiaa nähden alhainen, eli, eli biohit on ollut siellä, siellä, kolmen kertoimella. Nyt oli mustaksi 1,9 tälle, tälle, vuodelle meidän ennusteessa. Samaten sitten toimialaa, saisi hyvin verrokkeja biohitin niin on pikkasen vaikea löytää, Et me ollaan nyt katsottu sitten sit tuossa arvomäärityksessä sellaisia isompia, vakaampia yhtiöitä, jotka, jotka varmasti ansaitsee korkeammat kertoimet kuin biohit pienenä, pienenä yhtiönä, mutta nämä verrokkien kertoimet on myös kolmen, kolmen tienoilla verrattuna, verrattuna sitten, Eli biohet on yli kolmanneksen edullisempi liikevaihtoperusteisesti katsottuna, että, että, siinä mielessä myös, myös vaikuttaa, vaikuttaa niin kuin maltilliselta se hinnoittelu. Sitten jos katsotaan kassavirtoja ja DCF-arvoa, niin meidän, meidän DCF-malli antaa, antaa osakkeen nykyarvoksi 2,2 euroa, joka on, on, kohtalaisen paljon yli tämän, tämän päivän päätö, päätöskurssin, eli, eli sitä myötä myös hieman nousuvaraa nähdään, nähdään osakkeessa. Ja nämä niin yhteenvetona, niin, niin, nähdään, nähdään nykyinen hinnoittelu houkuttelevana ja, ja toki sitten, sitten tämä niin kuin tulos, tuloskehitysmäärä, sitten mihin, mihin, mennään sen kanssa. Kiitos Antti näistä kommenteista. Jos biohit kiinnostaa sijoituskohtana, niin käykää lukemassa seuran joka löytyy Interasin sivustolta kaikille vapaasti luettavissa. Ja tässä vaiheessa kiitos videon katsomisesta ja lukekaa analyysiä, tehkää hyviä osakepoimintoja.